Huomaton sinäkin oot, jos tahdot niin. Wings, unelmoida jos sä voit, se sulle voimaa tuo. Kaikki vastukset näin voimme voittaa. Wings, kun hymyillään sen näin, maailman valaisee. Ja unelmistas vain saat voimaa. Voittamaton sinäkin oot, jos tahdot niin. Lumous säteen mennyt taivaalla loistaa. Seikkailu alkaa taas. Lennän halki ajan ja avaruuden. Kuljen lailla tuulen, halki seikkailun uuden. Tule myös siivet saat näin. Wings, unelmoida jos sä voit. Se sulle voimaa tuo. Kaikki vastukset näin voimme voittaa. Wings, kun hymyillään sen näin. Maailman valaisee ja unelmistas vain saat voimaa. Bloom palasi lomallaan Gardeniaan tapaamaan vanhempiaan. Kaksi salaperäistä hahmoa uhkasi Vanessaa, mutta Bloom onnistui puolustamaan häntä, kiitos oppimiensa taitojen. Bloom sai kuulla järkyttäviä asioita menneisyydestään ja on nyt epävarma. Bloomin pimeä salaisuus. Vastaan, Mirta. Kysyin helpon kysymyksen. Ensimmäisenä täydenkuun yönä meidän ei pitäisi heittää muuntoloitsua, koska kunsäteet voivat luoda negatiivisen häiriön, joka voi johtaa ikäviin ja pysyviin muutoksiin. Oikein hyvä, mutta kuulostit epävarmalta. Hyvä noita on itse varma. Miss Magix, missä tiarasi on? Katso häntä, hän on ruma. Hienoa, Judith. Saat kympin. Bloom, on sinun vuorosi. Rauhoittuka tytöt, loistava suoritus Bloom. Voit palata paikallesi. Seuraava. Ja koska olen upea tyyppi, menin hänen mukaansa ja... Bloom, mikä hätänä? Puhunko liikaa? Et Brandon. Minä vain ajattelin vanhempiani. Ai. Oloni on vain niin turvaton. Monta kysymystä kaipaa vastausta. Nyt olen varma vain sinusta ja Wingsistä. No selvitetään, löydämmekö vastauksia kysymyksiisi. Minä vain haluan tietää kaiken. Mistä minä tulen? Miksi minulla on nämä voimat? Nuo ovat vaikeita kysymyksiä. Katsos. Uskon, että vastaukset löytyvät pilvitornista. Kumpa vain pääsisin heidän arkistoihinsa. No sen ei pitäisi olla vaikeaa. Jos haluat, minä voin auttaa sinua. Se on vaarallista. No ystävät auttavat. Sinä voit käyttää tuulikiidokkia. Mutta me puhumme nyt suurista korkeuksista.
Ei hätää, lennä vain seinää pitkin ja kierrä huipulle. Eikä huolta, Sky. Olen varovainen. Tiedän sen. En minä sitä tarkoittanut. Onnettomuuksia tapahtuu ja tässä tapauksessa siitä seuroi 100 metrin pudotus. Minä lupasin auttaa Bloomia ja aion tehdä niin. Hän tarvitsee minua. Kunhan et vaan sano, etten varoittanut sua. No, käymmekö tämän vielä läpi? No, mutta... Minä tiedän erään, joka haluaa kuulla tämän. Darcy! Riven, mitä sinä haluat? Minulla on sinulle jotain. Hyvä! Oikein hyvä! Anteeksi, jos säikäytin. Piti tulla salaa. Oikein. Mieti, jos Griselda olisi nähnyt sinut. Meillä on kiire. Hyppää kyytiin. Nyt? Pilvitornille kestää kauan. Meidän pitää lähteä. Ja miksi jättää huomiselle jotain, minkä voi tehdä tänään? Vai mitä? Vaarantaisiko 3 minuuttia tehtävän? Ei varmaan. Miksi? Koska olen pyjamassani. Ei käy! Miss Magics-kilpailun jälkeen kieltäydyn näyttäytymästä julkisesti! Lähde sinä, Mirta! Minä haluan jäädä yksin! Sinä olet liian kova itsellesi! Ei se ollut sinun syytäsi! Aisi, Darcy ja Stormi tekivät sinulle rumasti! Vältä heitä! Sinä olet muuttunut, Lucy! Minä tuskin tunnistan sinua! Sinä et ymmärrä, Mirta! Minä haluan olla kuin he! Haluan olla osa jengiä! En halua olla looseri niin kuin sinä, että minua kiusataan tai jätetään huomioimatta. Olen kyllästynyt olemaan näkymätön niin kuin sinä. Minä haluan olla Trix. Tee palvelus, äläkä neuvo minua. Lucy, miksi teet tämän minulle? Sanon tämän suoraan. Sinä olet säälittävä, enkä halua olla niin kuin sinä. Typerä Trix! Heidän takiaan Lucy on noin ilkeä. Olen saanut heistä tarpeekseni. Olen odottanut tarpeeksi pitkään. Minun pitää tehdä jotain. Lucy ja minä olemme aina olleet ystäviä. En anna sen kolmikon johdattaa Lucya harhaan. Surya Vagon! Palant Imperium Lamp! Keskity nyt, Mirta! Keskity Trixiin! Pystyt kyllä siihen! Surya Vagon Palant Imperium Lamp! Tämä on uusi suunnitelmani. Syötämme Bloomille valheen, joka kauhistuttaa hänet. Sitten lohdutamme häntä ja viemme hänen voimansa. Voi ei! Tämä on kauheaa! Minun pitää etsiä se tyttö. Trixit käänsivät Lucyn minua vastaan. Minä kostan sen. Varoitan Bloomia ja paljastan nämä valehtelijat. Bobina, Valam, Essera, Avita! Olemme melkein perillä! Pidä kiinni! Varo, Bloom! Pienikin lipsahdus, niin peli on ohi! Oletko kunnossa? Olen. Mikä se oli? He eivät...
eivät tarvitse ilmatorjuntakalustoa. Tällä korkeudella heidän tarvitsee vain horjuttaa meitä. No, he eivät tiedä, keitä heillä on vastassa. Pidä kiinni! Bloom, oletko kunnossa? Pelkäsitkö sinä? En. Usko tai älä, en pelännyt. Timi on upea. Hän onnistui integroimaan pilvitornin kartan GPS-järjestelmäämme. Hienoa. Nyt emme siis eksy. Olemme perillä. Arkistot ovat tuolla. Bloom, haluatko varmasti tehdä tämän? Haluan tietää totuuden, Brandon. Tämä on muuttunut viime kerrasta. En tiedä, mistä etsiä. Hei, tule katsomaan! Tämä on yksi legendaarisista kadonneista kirjoista, joiden sanotaan pitävän kaikki vastaukset sisällään. Kadonneet kirjat? En tiennyt, että ne olivat oikeita. No näköjään ovat. Kysy pois. Minä haluan tietää, kuka minä olen. Mitä nyt? Mitä sinä näit? Minä olen kolmen muinaisen noidan inkarnaatio. Kun minusta tulee oikea keiju, he ottavat minusta vallan. Ei, sinä, ilkeät esiäidit. Mahdotonta. Brandon Kiltti, älä vain seiso siinä. Sinun pitää auttaa minua. Brandon. Brandon. Mitä minä voin sanoa? Minä en halunnut tätä. Tämä on vain kohtaloni. Näin asiat ovat. Älä minua syytä. Kiltti, vie minut takaisin Alfeaan. Tullaan! Niin, pieni hetki! Olenko näin myöhässä? En minä siksi tullut. Bloom ei palannut eilen. Niinkö? Me etsimme kaikkialta. Bloomia ei löytynyt. Puhuimme jopa Brandonille. Hän kertoi tuoreensa Bloomin takaisin. Hän ei vaan palannut rakennukseen. Meidän pitää etsiä hänet. Chicksissä. Minun pitää päästä sinne, tai saatan koko ulottuvuuden vaaraan. Tunnekuvieni mukaan en ole enää kaukana. Minä tunsin jotain. Ehkä se on hän. Hei, kuka siellä? Aha. Kuka sinä olet? Hei, minä olen Mirta. Hei, minä olen Bloom. Tiedän. Niinkö? Olen etsinyt sinua. Sinun pitää tietää jotain tärkeää. Triksit huijasivat sinua. Lopeta tuo stormi, jos jatkat noin sytytät koko metsän palamaan. Hei! Oletko sekaisin?
Anteeksi, rumautus kiemurteli jaloissasi. Siskot, muistutan teitä, että me etsimme Bloomia. Huutaminen ei kuulu suunnitelmiin. Anteeksi. Meillä on ongelma. Meidän pitää tehdä jotain nopeasti. Niin, no, me voimme löytää Bloomin vain voimillamme. Niin! Vins on taikavoima. Vins on suurta. Voima ome Vins. Muusa kaara. Muusa energia. Signal. Vins on taikavoima. No niin, mihin suuntaan me menemme? Helppoa. Jokin on nähnyt Bloomin kävelevän ja me seisomme sen päällä. Ruoho. Hyvin keksitty, Flora. Kultapöly. Oh, oh wow. Wow. Katsokaa, Bloom meni tuohon suuntaan. Ruoholla on erinomainen muisti. Minä tutkin alueen ultraääniaallolla. Skannaus suoritettu. Ja minä analysoin aineiston. Löytyi. Minä löysin elämää. Täältä. Piste esittää Bloomia. Jee! Nyt on minun vuoroni laittaa kauneuteni ja aurinkoisuuteni peliin. Tulkoon valo! Lopetitko jo? Teetkö jotain vai et? Tietenkin! Nouseva aurinko! Minä hohdan valoa koko pimeään metsään. Näittekö, saan välillä hyviä ideoita. Tiesin, että tarvitsisitte vielä minun apuani. Olen niin kaunis ja tarpeellinen. Ymmärrätkö, Bloom? Se oli vain julma temppu. Minä olen niin hämmentynyt. Kuka minä sitten olen? Miksi minulla on nämä voimat? Vai haluat tietää, miksi sinulla on nuo voimat? No ne ovat pian meidän, joten älä kanna niistä huolta. Sinulla on näköjään seuraa. Pieni noita, joka muuttaa tunteet kuviksi. Te näytätte hyvältä yhdessä. Pari luuseria. Te huijasitte minua. Olette ilkeitä. Ilkeitä? Pikemminkin pirullisia. Tuo saa riittää. Tehdään tappelusta reilu. Lopeta, sisko. Älä tuhlaa energiaasi. Mustan magian kuningatarta ei huijata säälittävällä harhakuvalla. Surkea temppu surkealta noidalta. Koston aika, Mirta pieni, ja tämä tekee kipeä. Nyt meidän tarvitsee vain tuhota tuo jääveistos ja viedä voima suoraan Bloomin sydämestä. Pelio! Kuka tuo on? Antakaa heidän olla! Senkin mökärät! Vihaan teitä! Olette näitä tällä kertaa! Ole sinä hiljaa!
kimiaamme. Jatkamme pian. Se ei ollut fiksua. Nyt riitti, Mirta. Sain tarpeekseni. Olet piikkilihassani senkin häiritsevä pieni kurpitsa. Mitä ette? Mikä voiman purkaus? Missä Bloom on? Hän katosi. Ei kai taas. Juhu, minä olen täällä. Bloom! Hauska nähdä, tytöt. Mitä ihmettä sinä teit noidille? Ei huolta, Tekna. He saivat ansionsa mukaan. Kuka se tyttö oli? Mirta. Hän auttoi minua. Me emme voi auttaa häntä nyt. Aisin loitsu oli mustaa magiaa. Ehkä keksimme keinon murtaa sen loitsun. Nuku hyvin, Bloom. Kaiken tämän jälkeen sinä tarvitset unta. Äläkä huolehdi, Mirta. Minä pidän sinusta huolen, kunnes saamme loitsun peruttua Vinksin kunniasanalla. Seuraavassa jaksossa Bloom on hämmentynyt kaikista muutoksista. Hän tarvitsee viisauden sanoja. Faragonda kertoo hänelle menneisyydestä ja Daphnestä, äänestä, jonka Bloom kuulee. Viskisin hukkaama koekysymys kuori houkuttelee tyttöjä.